Moikka! Minä oon Seija ja kuvaan tätä käsityöaiheista YouTube-kanavaa Kanta-Hämeessä. Tänään mulla on oikeastaan 2 asiaa tässä jaksossa. Mä muistuttelen teitä lauantaina olevasta Luova-tapahtumasta Iittalassa. Ja sen lisäksi käydään tää mun keskeneräisten käsitöiden kasa läpi. Mulla on tällä hetkellä purussa tää Vilhelmi langasta aloitettu villatakki, jonka teille jo näytinkin. Mutta lähdetään liikkeelle. Tervetuloa hetkeksi Heimolaan. Hei, ihan ensiksi hurjan paljon kiitoksia teille kaikille. Ilmeisesti suurimmalle osalle tämä videon kuvauspaikka ja sitten ääni on kuulunut hyvin. Joten ajattelin, että nyt tällä hetkellä mennään tällä. Mulla on kyllä semmoinen ajatus tämän seinän suhteen. Mä haluaisin, että se olisi eri värinen ja jossain vaiheessa, mutta eipä käydä sitä nyt maalailemaan. Siinä loppu justiinsa lanka, joten ruvetaan kerimään uutta kerää. Mä kerin langat aika useasti tälleen peukalon ympärille. Mulla on se kakutuslaitekin olemassa, mutta mulla on tapana vyyhtikin laittaa tähän polvien väliin ja siitä sitten pyöritellä sitä. Mutta hei, tosiaan tulevana lauantaina 15. päivä helmikuuta Iittalassa, Iittalan kylätalolla, ihan siinä Iittalan Lasimäellä, jos ootte käyneet joskus, niin järjestetään ihka ensimmäistä kertaa luova tapahtuma, nimellä oleva tapahtuma. Siellä on käsityöyrittäjiä, käsityöntekijöitä ympäri Suomen. Ja siellä on myös neulennurkka, jossa ollaan minä ja neuletarinoita Satu paikalla. Iittalaan pääset, niin kuin aikaisemmin kerroinkin jo, niin junalla. Lähiliikenteen junat pysähtyy Iittalan asemalla. Sen lisäksi siinä Lasimäellä on iso parkkipaikka, jossa on jokunen sähkölatauspistekin. Nyt en osaa tarkemmin sanoa sitä. Itse en ole siinä koskaan autooni ladannut. Ollaan tässä sen verran lähellä kuitenkin. Mutta siellä on siis työpajoja, siellä on lankamyyntiä, siellä on Anna-Johannan vetämää kanavaa, siellä on monenlaista käsityöyrittäjää, ei pelkkiä lankoihin liittyviä juttuja. Ja taas kerran sanon, että jos tuut sinne, niin tuu moikkaamaan. Vielä en tiedä, mikä on mun reissukäsityöni. Luultavasti ei mikään näistä vipeistä, koska nämä on semmosessa vaiheessa suurin osa, että jos ne ei mene purkuun, niin niitä ei pysty siellä jatkamaan. Mutta mulla on kyllä kysymyksiä teille. Mä haen teiltä myös ideoita, koska vuosien varrella suunnitelmat on muuttuneet. Tuli lankajumi tähän mun purkamiseen, eli tässä kohtaa kun olen luonut silmukat kädenteille, niin on niin tiukassa, että en sitä nyt purkaakaan sen enempää tässä.
Mutta hei, vielä muutama sana Luova-tapahtumasta. Huomisessa Hämeenlinnan kaupunkiuutisissa on siitä juttua ihan paperilehdessä, mutta verkkoversion voi käydä jo lukemassa. Mä linkitän sen tonne alle siihen lisätietoboksiin. Ja mulla on nyt työkännykkä tässä esillä, koska kuvaan omalla puhelimellani. Niin lunttaan täältä, että sanon kaikki nimet oikein. Elikkä Iittalan kylätalon Luova-tapahtuman järjestäjinä on paikalliset yrittäjät, osuuskunta Villapakan Sanni Hallanvaara ja sitten tosiaan Lucky Omen Jans Jenni Heikkilä ja sitten Lasimäen Linnanrouva Lankakaupan Sari Heliin. Ja tosiaan erilaisia käsityöyrittäjiä siellä on. Siellä on korutaiteilijaa, siellä on kangaskauppiaita, sisustustaidetta ja hevostarvikkeitakin on matkassa. Mutta tämmöisillä ajatuksilla ja toivottavasti mahdollisimman monet teistä pääsee Luovaan. Etelässähän alkaa hiihtoloma, se voi vaikeuttaa joidenkin tulemista, mutta joillekin se voi tehdä hyvän tilanteen tulla sinne Luovaan. Mutta sitten huokaus. Mulla on tässä epämääräinen kasa käsitöitä. Ja näin ei ole ollenkaan oikeasti, se huokaus tuli siitä, että ja lähdetään käymään niitä läpi. Mutta ei ole semmoinen, että nämä on tuskaisia asioita. Näissä on selkeästi jo joitakin, jotka on menossa purkuun. Joitakin, mihin mä haluan teiltä vähän vinkkiä. Mutta tämä on ehkä se eniten huokauspussukka. Tämä on melkein viimeisimpiä myös, mitä mä olen aloittanut. Täältä löytyy neule, jonka olen vilauttanut teille, mutta olen jo ottanut puikot irti. Tämä on neuletakki Jämälankakekkerit kirjasta, siitä Veera Jussilan kirjasta. Ja tämä tökkäs nyt siihen, että nämä kaksi väriä, tämä vihreä ja tämä tummapunainen, ei passaa tähän takkiin. Mä oon lähtenyt siis tekemään tätä fingering-vahvusilla suomalaisilla villalangoilla. Ja nämä kaksi ihan ihka ensimmäisiä Tukuwool fingering värejä. Mä tiedän, että ne vaan ei tässä mätsää mulle. Joten tää lähtee purkuun. Täällä on siis Vuonue Wilhelmiä, Handun pukilua. Täällä on harmaata tukuvuulia. Täällä on tummansinistä tukuvuulia. Tääkin on varmaan tukuvuulia. On. Sitten täällä on ihan korkkaamaton vyyhti. Jalovillan vuonaa. Eli täällä on ihanasti mulla lankoja kyllä, joista mä saan tän uudelleen puikoille. Mut nyt mä heitän semmosen ilmaan, että jos sulla on jotain väriä, mitä aattelisit suomalaisesta fingering-vahvuisesta villasta, saa olla yksisäikeistä, kaksisäikeistä, mikä olisi mun värejä, niin mulle tuli semmoinen ajatus, että mä voisin kyllä tähän neuleeseen kerätä teiltä neuleystäviltä semmosia lankanöttösiä, niin sitten tästä tulisi tosissaan semmonen neule, missä mä kantaisin teitä mun mukana. Mut ei siis näitä tämmösiä, miten mä sanoisin nämä värit. No, kesäihmisen värejä, kylmiä värisävyjä, mutta saa olla siis pastelliin taittuvia kuitenkin semmosia. Niin jos sulla on tämmöisiä nöttösiä, mistä sä et tee enää mitään, haluat päästä niistä eroon, niin
voit tuoda mulle sinne Iittalaan mukana tai kun jossain tavataan. Tää pääsee nimittäin jatkoon, mutta tää purkaantuu ensin ja katsotaan. Tosin tätä lankaahan mulla itsellänikin on jo niin paljon, että se kyllä riittää. Ainakin mä kuvittelen. Mutta ohut suomalainen villa on semmonen, että mä tykkään siitä. Siitä on kiva tehdä erilaisia asioita. Sitten lähdetään kattoon, mitä tämän pussukan päällä on. Mulla on täällä täällä on jotain kimallelankaakin, joka ei kuulu tähän. Tämmöistä ihan ompelulangan ohutta, missä on vähän glitteriä. Tämmönen kerä, josta mä oon aloittanut revontulihuivia. Ja tämähän olisi jo pieni revontulihuivi. Tän huivin mä otin alkuun, kun eräs ystävä aloitti revontulihuivia ja tarvitsi siihen apua, kuinka se neulotaan. Ja sitten mä huomasin itse kuitenkin, että revontulihuivissa ainakaan itselleni tämä ei olisi jäänyt, koska mä aloitin sen tuolta kerän sisältä ja siinä olisi yläosaan jäänyt tää tämmönen kirkas vihreä, jota en olisi todellakaan itse käyttänyt. Sitten toisaalta nämä tämmöiset langat, missä nämä on nämä säikeet erikseen, joista yksi vaan vaihtuu, niin eikä ole yhtään kierrettä, niin tässä olisin ehkä ajatellut, että tämä olisi voinut olla jonkun virkatun huivin asia. En tätä kuitenkaan myöskään ottanut silloin vielä purkuun, kun aloitin Stella-huivin virkkaamisen siitä puuvilla-sekoitelangasta. Tässä langassa mulle ei ole edes vyötettä. Tää on joltakin mulle kulkeutunut ja katsotaan mitä tästä tulee, mutta tää menee myös kokonaan purkuun. Sitten se äsken mainittu Stella-huivi. Mähän olen yhden Stella-huivin jo virkannut. Eli Virkkuumaniassa kanavan Heidillä on Stella-huivien yhteisvirkkaus, joka kestää neulefestareihin asti. Mä aloitin ensimmäisen Stella-huivini tämmöisestä Sheepiesin langasta. Tämä on muuten ostettu Iittalan Lasimäen Linnanrouvasta. Siellä oli joskus silloin, kun Heidi aloitti sen yhteisvirkkauksen näitä. Ja ehkä niitä on vielä nytkin siellä. Elikkä tässä on Sheepies Whirl, tää lanka. Ja tämähän on siis 100 grammaa, 455 metriä, 60% puuvillaa ja 40% akryyliä. Mä olen virkannut ensimmäistä Stellaa tämän verran. Ja sitten tästä tulikin toinen Stella. Mä en löytänyt tähän mieleistä kontrastilankaa silloin. Ja mä nappasin sitten tämmöisen kiiltävän Katian Aleksandran, joka on 100% puuvillalanka. Mutta jotenkin mä en vaan tykkää siitä tässä pinnassa, kun se kiiltää tuolla niin erilaisesti kuin tämä mattapintainen. Jotenka tämänkin kohdalla purkuun. Sitten mä mietin myös näitä, että jos mä lähtisin näistä virkkaamaan, mutta tämän langan rakenne on huomattavasti mukavampi kuin tämän langan rakenne. Jotenka saattaa olla, että tälle tulee joku kaveri. Mun ajatus on vielä se, että se on yksivärinen se kaveri, mutta tämä aion myös purkaa niin, että tämä on mulla lauantaina mukana siellä luova-tapahtumassa, jotta jos tuntuu siltä, niin mä voin ostaa tähän kaverin. Tämä huivin virkkaaminen tulee onnistumaan, kun aloitukseen katsoo sen Heidin tekemän ohjeistusvideon.
Mutta saattaa olla myös, että koska mulla on jo se vironvillasta tehty stellahuivi, niin tää ei lähde stellahuiviksi, koska tulette näkemään, että virkattuja juttuja mulla on vippeinä muitakin. Jostain syystä se virkkaaminen on mulla semmonen juttu. Osakseen ehkä se, että sä voit jättää sen ja siinä on se yksi silmukka ja sä voit ottaa koukunkin siitä käyttöön ja se ei haittaa niin paljon kuin se, että puikot on kiinni fyysisesti jossain. Mutta hei, tää oli nyt, pitäisiköhän mun merkata tähän viereen, tää oli nyt purkuun menevistä mulla 3. Ja tätä mä en laske tavallaan purkuun, koska se menee myös jatkoon selkeästi. Sitten otetaan neule väliin. Tämmönen mytty. Täällä on yksi valmis sukka. Mulla ei tai siis valmis ja valmis. Se on päättelemättä. Tässä on sukkamallina raitapolvarit, joiden ohjeen on tehnyt joskus tosi kauan sitten nettineulelehti Ullaan. Tässä on pintaneuleena tämmönen mun lapsuuden lapasista otettu 2 oikein 2 nurin, aina 2 kerrosta. Ja tässä mä oon tehnyt sen tuolla raitalangalla. Eli tässä on Fabelin langat, sekä tää punainen että tää harmaa. Olisiko tää Fabel Long Print, toi harmaa nimeltään. Eli tuolla harmaalla on tehty joustinneuletta ja sitten on tehty 2 sileätä kerrosta tällä punaisella. Sitten on käynyt jossain vaiheessa niin, että tää on jäänyt jonnekin pussukkaan ja nyt mä en löytänyt tälle edes lankoja. Joten purkuun menee tämäkin. Sitten pysytään sukissa. Täällä on neulottuna 1 sukka. Tämmönen hurjan löysävartinen ja tää on varmaan mun 3 kasinjalkaan sopiva. Täällä on myös varsi aloitettu ja lankakin on täällä vyötteen kanssa. Ja kun kurkistetaan vähän tätä, mä tiedän, että tää on lankavan lanka, mutta tää on ajalta Kauhavan kangasaitta. 50% merinovillaa, 25 polyamidia, 25 pampua ja 100 grammaa on 420 metriä. Mä tiedän tämän mallin, tää löytyy, tää on Ilun Handun Ilona Korhosen malli ja on tätä joskus aloittanut, mutta sitten se, että tää on jäänyt tämmöiseksi lörpöksi, niin on jäänyt mietityttään. Mutta tähän nyt voisi puikot ottaa, käsiala varmaan on vaihtunut, mutta neulotaanpa nämä valmiiksi. Näistä tulee vaikka unisukat jollekin. Laitetaan kaikki tänne viereen kasaan nyt ja sitten mä selvittelen ne hetken päästä. Sitten lapasiin. Näistä tiedän. Täällä on siis 2 lapasta. 1 ja 2, joista puuttuu peukalot. Nämä lapaset on valmiit, kun mä neulon näihin peukalot. Näiden lapasten historia on sellainen, että olen neulonut nämä osallistuakseni kässämessujen johonkin lapaskilpailuun. Tässä on tämmönen kierrejoustin ranneke.
Ja sitten tässä on tuommoista pätkävärjättyä Novitan nallee, tuo kuviolanka ja sitten tämmönen yksivärinen nalle. Sitten nämä on jäänyt peukaloita vaille valmiiksi, koska tämä kuvioneule oli joku mun omasta päästäni. Tähän muokkailin ja tein. Ja sitten se ei erottunutkaan tässä niin kuin mä olisin sen toivonut erottuvan. Joten ne lapaset, joilla mä osallistuin siihen kilpailuun, on neulottu tummansinisestä nallesta ja siinä on erilainen raitalanka myös mukana. Ja niillä osallistuin kilpailuun, en pärjännyt niillä kilpailussa, mutta nämä peukut neulotaan ja näistä tulee lapaset jollekin. Nämä oli ihan näin niin kuin säilytyksessä pussukassa, että mä löysin ton oikean langankin. Puikoista ei mitään ajatusta millä neulottu. Kävi myös mielessä, että ehkä osaisin kirjoittaa ohjeenkin tämmöiseen lapaseen, mutta toisaalta lapasohjeita on miljoona erilaista, niin en taida. Sitten täällä on lankaa, mikä on tullut vähän turkoosia tuuvee mukaan näköjään. Ei kuulu oikeasti tähän projektiin, mutta jossakin pussukassa on ollut samanvärisiä. Täällä on lähtenyt alkuun tuo sama sukkamalli, se raitasukkaohje ohjeen mukaan tämmöisellä turkoosilla ja turkoosilla pätkärvärjätyllä ja harmaalla. Eli purkuun menee nääkin. Ja erotellaan sieltä toi tummempi tuuve sitten pois. Sitten ollaan neuleissa, jotka on tosi vanhoja. Kypärämyssy alku. Tässä on käynyt niin, että mä oon lähtenyt jostain pampiinolangasta, uskaltaisin sanoa, Novitan pampiinosta neulomaan kypärämyssyä jollakin Novitan ohjeella. Sitten se vaan on, mä oon nähnyt, että se pampiino ei tule riittämään, tää punainen, ja mä oon lähtenyt tekemään tuommoista mintun vihreätä siihen, ja sitten mä oon todennut, että tästä ei tule hyvä. Ja se on jäänyt kesken. Elikkä 5. purkuun menevä asia. Sitten varmaan kanssa ainakin 15 vuotta vanha neule. Tämmönen keltainen vauvaneule. Sanoisin, että on Sadnesgarnin vihkosista. Täällä on tämmönen kaulus, ihan tämmönen taitettu kaulus tehty. Ja tämähän on jäänyt vaan kiinni siitä, että nämä kukkaset on jäänyt varsia vaille. Nyt mulla ei enää tota vihreätä lankaa ole kuin vain tämän verran. Se ei tule riittää noihin kukkasiin. Mutta mä ajattelin, että mä teen tämän valmiiksi niin, että jää noin violetit kukkaset ilman kukan varsia. Mietin, että nämä on tehty tänne tämmöisillä solmuilla kiinni, mutta ei se kyllä niin paljon paina siellä, että se pienen ihmisen selkään painuisi. Ja täällä on tehty napituskaitaleet ihan napin läpineen kaikkineen. Tähän ostan napit ja tää menee jonnekin pienelle ihmiselle. Nythän tää on tosi kiva sinänsä, että nyt on taas tämmönen vaaleankeltainen väri tullut, mitä välillä ei ole ollut ollenkaan. Täällä on suurin osa pääteltykin langanpäistä jo, että tää on tosiaan vaan noita nappeja ja kirjomisia vaille valmiina. Elikkä jatkoon.
sitten loppu taitaa olla, kuulkaa, erilaisia virkkuuasioita. Tämmönen Oy Skandia Lankatukku AB:n 100% merinovilla. Skandia langat on ostettu varmaan Seinäjoen Kädentaidot messut reissulla Lankavalta melkein 20 vuotta sitten. 50 grammaa 200 metriä. Ja mä olen aloittanut tästä Novita-lehden ohjeella haarukkapitsi-huivin. Eli tämähän on aloitettu täältä. On tehty tämmöisiä pötköjä. Aina seuraava pötkö on pidempi, pidempi, pidempi. Täällä on tämmöisiä lankalenkkejä ollut, millä mä olen tehnyt. Miten mä näyttäisin sen? Tällaisia lankalenkkejä, millä mä oon aina ottanut tietyn määrän noita silmukoita ja lähtenyt sitä sitten tekemään. Ei tietoakaan, minkä kokoinen virkkuukoukku. Ehkä se löytyy, jos mä googlaan vanhan blogini, jos mä olen tehnyt tästä sinne jotakin teille kerrottavaksi. Ja tuolla näkyy ehkä parhaiten, mitenkä tätä on yhdistetty tommosilla ketjusilmukkaketjuilla. Ja jos mä oikein arvaan, niin haarukkapitsikin on tulossa kohta muotiin. Ja tässä on sitten se tämän hetken pötkylä, mitä mä teen. Ja mäpä näytän teille. Mä olen nyt tehnyt tollain, että mä oon aina tietyn määrän laittanut kiinni hakaneuloilla noita. Ja aukeis nyt tää edes. Tää on mennyt hyvin tonne kiinni, jumiin tonne hakaneulan väliin. Nyt se aukeaa. Hakaneula on siis hyvin tarpeellinen monessa tilanteessa. Ei, nyt mä aukasen väärin. Tää on ollut siis tosiaan pussukassa ikuisuuden. Tuolta se lähtee irti. Täällä on tällainen pitkä pötkylä. Mulla ei ole mitään aavistustakaan, onko tää jo valmis. Tuolla on mun ketjusilmukkani. Ja tää on siis tällainen. Ja faktahan on, että näin paljon kun on tätä jo tehty ja lankaa on vielä 1,50 grammaa, niin kyllähän mun täytyy selvittää, mitenkä mä teen tämän loppuun. Tää on siis aivan kolmiohuivi haarukkapitsillä ja tämä lähtee jatkoon. Jos teillä on haarukkapitsikokemusta, niin laittakaa mulle viestiä. Katsotaan, miten tää lähtee ja koska tää lähtee. Toisaalta tässä ei ehkä ole kauhean paljon. Tulossa on talviloma ja niin poispäin. Mutta tämmönen. Ja vihreä ei ole samaa vihreätä kuin tässä vauva villatakissa. Sitten. Tää on vilahtanut teillä ennenkin täällä. Ja tällä voisin nyt vokenpuikkojen ja neuletarinoita sadun yhteisvirkkaukseen palatakkina lähteä jatkamaan. Eli täällä on mun Kvidi Miina villatakkini.
Täällä on nämä virkatut palat. Tää on siis tosi raskaskin. Hihojen kavennukset lähtee seuraavaksi ja helmaan pituutta lisää. Virkattuja lappuja. Nämä on siis tämän kokoisia nämä mun laput. Ja virkattuja kolmioita. Täällä tällainen pussillinen. Ja tässä on siis yksivärisenä lankana tää alpakka, Dropsin alpakka. Ja mulla on nyt 2 eri väriä tässä. Tää on niinku uudemmalla vyötteellä, tää on vanhemmalla vyötteellä, koska mulle tuli hätä, että jos tää lanka ei riitäkään, niin oon ostanut tänne. Ja täällä on virkkuukoukkukin matkassa 2 koukulla. Oon näitä virkkaillut. Samalla näytän teille mun 275 koukun. Jotkut blogilukijat muistaa, kun aikanaan Fimomassalla tehtiin näihin vanhoihin virkkuukoukkuihin tämmöisiä varren jatkeita, niin täällä on mun 1 koukku. Itse asiassa Syystuuli Nitsissä Ainohan ei ole ihan hirveän kauaa aikaa sit, kun hän näytti omia koukkujansa, jotka oli tällä tekniikalla tehty. Mutta tää on tosi vanha. Sitten mä näytän, täällä on 1, ei tämän projektin pala, mutta siis mullahan on Battenberg Blanket edelleen työn alla. Jos katsoitte Tiina Tuulin käsityökaos-jaksoa, niin näitä on virkannut viimeksi tammikuussa, tai siis on varmaan helmikuullakin jonkun lapun tehnyt, mutta oli työn alla mulla tammikuussa. Täällä on sitten ohjeet tähän Vidimiina-takkiin. Ja tästä mulla on ajatus edelleen, että mä kerron vähän, mitä tiedän tämän Vidimiina-takin historiasta, koska tämähän on ihan Suomesta lähtöisin oleva takki ja tällä on oma tarinansa. Ja mä toivon, että mulla on ensi talveksi vuoden päästä tai tämän vuoden puolella, kun talvi alkaa, niin mä haluan, että mulla on Vidimiina valmiina. Eli kauheasti ei uusia projekteja pitäisi aloittaa. Mutta sitten ne 2 asiaa, mihinkä mä tarvitsen teidän apuanne. Sen verran ilmeisesti pölisee nuo langat, että nerä rupeaa kutittaa. Mulla on täällä tämmönen tupperware-boksi. 4 litraa on täällä siis Afrikan kukkia. Nämä Afrikan kukat on virkattu niin, että näissä on suurimmassa osassa joku sinisen sävyinen keskusta. Veikkaan, että se on Dropsin Delightia. Ja sitten siihen ympärille on lähdetty historiasta löytyvällä Novitan Tiko langalla virkkaamaan. Ja näistä on osa tosiaan jo yhdistettykin. Ja mun on ollut näistä ajatus tehdä hame, mutta se on jäänyt tällaiseen vaiheeseen. Mä oon tehnyt tonne siis tommosta yläreunaan tommosta siksakkia virkannut ja sit on ollut ajatus, että tästä se hame lähtee. Mutta mitäs te sanotte? Ei kyllä ehkä tulisi mulle itselleni käyttöön näillä väreillä. Tästä voisi tehdä kyllä peiton, mutta peittoja mä en tarvitse yhtään enempää.
Ja niin kuin näette, niin tosiaan tämä purkeentuu tästä, koska mä en aio jatkaa tätä tämmöisenä. Mutta jos mä tekisin tästä palatakin, koska nämä palaset varmaan riittäisi. Täällä on siis yhdistämiseen käytetty Novitan valkoista tikotikoa. Eli tää on nyt Novitan Violan ja Venlan edeltäjälanka. Ja 3 puolikkaan koukku mulla on ollut tossa siksakissa. Ja joku lappulippu täältä löytyy. Mutta tää ei olekaan tän ohje, vaan arvatkaas mitä. Ei. Täällä on tehty tota samaa kukkasta linnunsilmäpistolla, mutta tää ei ole kuitenkaan se. Olin jo ihan varma, että mulla on täällä joku ajatus tosta hameesta printattuna, mutta ei ollutkaan. Kyllä se on ihan niin kuin mä ajattelin, että omasta päästäni olen sitä ajatellut tehdä. Mutta fingering-vahvuselle Afrikan kukka takille en ole edes googlannut ja katsonut, löytyisikö jotain ajatusta. Eikä siinä vielä kaikki. Sitten mulla on Afrikan kukkia täällä. Tästä on pitänyt tulla peitto. Langat on seiskaveikkaa. Seiskaveikan raitoja, näitä tämmöisiä, missä oli ihan ensimmäiset Novitan raitalangat varmaan, missä vaihtui aina näin, on toi ja sitten toi vihreän sävyinen. Sitten tuossa oli semmoiset pitkät tai vielä leveämmät raidat. Ja näitä lankojahan on täällä tämän verran. Ja mä tiedän, että ei ole nääkään mun värejäni, että tästä mä en lähde kyllä takkia tekemään. Mä oon tehnyt tähän vaiheeseen asti, eli ajatuksena on, että neulon tähän harmailla peesseillä eri värisillä yhdistellen. Täällä on kyllä aikamoisia muistoja. Toikin oli tosi ihana Novitan raitalanka. Toi sininen, tunnistan sen, se on Novitan Martta-värjäystä Marttojen jonain juhlavuotena. Ja se on itse asiassa mulla ilmeisesti näissä kaikissa keskuksena. Täällä on eri värisiä. No, ehkä nämä jää tänne. Näistä saa tietenkin, jos ostaisin vaikka sen hippo-ohjeen, mitä on näille tehtynä. Tämä on nyt semmonen, mikä jää oikeasti mietintään. Täällä mä oon yhdistellyt näitä niin, että aina noista näköjään on tehty lenkki. Eli kun on tehnyt tätä viimeistä kerrosta, niin siinä sitten on tullut sitä yhdistystä. Tässä vaiheessa ovat siis nämä. Mutta tämmönen vippikasa mulla täällä. Purkuun menee näistä siis 5 ja jatkoon, jos tää jatkaa, niin 9 mun laskujen mukaan. Sittenhän mä oon tehnyt valmiiksi täältä vippikasastani sen Kalevala-peiton semmoiseksi pieneksi peitoksi. Mietin, että lähetänkö sen ja samaten sen virkatun huivin Neuleita sydämestä keräykseen. Ne menis semmosina pyörätuoliin laitettavina peitteinä, niin ne vois mennä. Sen lisäksi mulla on siellä puikoilla nyt aloitettuna yhdet sukat, mitä mä en ole teille näyttänyt, ja sitten se usvahuivi, mikä oli aloituksessa ja on edennyt tosi hyvin. Mut hei, jos on vinkkejä fingering-vahvusesta Afrikan kukka neuleesta, hame tai takki, sanon sen hameenkin, koska mä mietin, että olisiko se hame kuitenkin sit mulla niin kuin semmonen, mitä mun tulisi itse käytettyä. Ja
Afrikan kukka seiskaveikkavahvuisilla langoilla, jotka jopa saattaa olla kaikki seiskaveikkaa tällä kertaa. Niin laittakaa tuohon vinkkiä alle. Ja tosiaan uskallan nyt pyytää, että jos sulla on semmosia suomivillan jämänöttösiä, mitä ajattelisit, että mä kulkisin naapurissa takissa sulta saadut lankanöttöset matkassa, niin otan mielelläni vastaan, koska toi lähtee puikoille nyt tässä jossain vaiheessa sitten. Mulla on kuitenkin aina muutama työ puikoilla. Mulla on yleensä aina huivi, sukat ja joku muu neule ollut, mutta nyt nämä asettaa vähän mulle paineita. Mut hei, kiitos Lankavimman Sandra, että laitoit vippejä valmiiksi, niin nyt nämä lähtee mulla työn alle. Kiitos kun olitte mun seurana täällä. Toivottavasti nähdään, ja jos nähdään Iittalassa, niin tulkaa sanoa moikka. Ihanaa helmikuun jatkoa sulle. Hei hei!